Ja Ilveksen jäähy loppuu ajassa 9.08. Tuolla ei taululla näy sitä jäähyä, mutta 9.08 on jäähy kärsitty. Ja syynä oli jäähyssä kiekko yli laidan. Maalintekijänä Hannes Jaakkola numero 5 ja maalin syöttäjänä numero 20. Ykkösen 2A-tason peli Jämsänkosken Ilves on tämmössä musta oransseissa ja vierasjoukkueena on Virroilta Kiekko Karhu. Kiekkokarhujen kuudenteen maaliin korjataan toinen syöttäjä. Numero 27, Roni Kuusikko. Ja maalin syöttäjä numero 27, Roni Kuusikko.
Näin alkoi ottelun kolmas erä. Kiekkokarhut johtavat 7-0. Ja vielä minuutin verran on jäähy. Jäähylle numero 28, Arttu Antila, ja syynä oli vartalotaklaus.